Tavalaks monitoiminen opastava kävelytuoli, innovatiivinen ja kestävä ratkaisu 6–24-kuukauden ikäisille lapsille yhdistäen laadun, turvallisuuden ja käytännöllisyyden. Se muuntuu helposti työnnettäväksi autoksi ja kulkee lapsen mukana ensimmäisistä askeleista vilkkaisiin leikkihetkiin. Pääedut. 2 yhdessä. Kävelytuoli ja työnnettävä auto. Korkea turvallisuustaso, jarrujärjestelmä, suoja portaista putoamista vastaan, käsien puristumisen estäminen. Mukavuus. Pehmeä istuin, tukeva selkänoja, jalkatuet. Kehittävä toiminnallisuus. Musiikki- ja valopaneeli, opetusohjain ja napit motoristen taitojen harjoitteluun. Laadukkaat materiaalit, ekologinen PP-muovi, kestävä rakenne jopa 50 kilon asti. Tavalaks auttaa kehittämään tasapainoa, koordinaatiota ja lihasvoimaa, tarjoten samalla turvallisen ja hauskan ympäristön. Se on enemmän kuin kävelyn apuväline, se on luotettava kumppani lapsen varhaisessa kehitysvaiheessa. Oston yhteydessä saat myös ainutlaatuisen UAB Pigus PDF-kirjan Tavalaks tuottemerkin historiasta ja haasteista.